Tervetuloa taas Star TVn pariin. Näin on Tammerfestit lusittu, mutta bilemeeninki jatkuu. Meillä on tänään Stara haastattelussa äijä, joka ei paljon esittelyä kaipaa. Hesa äijä, moro! On moro. Mitä hurja? No mitäs, tässä Viitasaarelta olet just tulos, niin mikäs siellä, kun rekkafestareilla oli kauneimpaa Suomea maisepan ympäri, niin mikäs siinä? Tässä on hieno kierrely ympäri Suomen kesällä. Niin, miten tiukkaa keikkarundia on kesällä luvassa? Niin? Tolleen me laskettiin, että oli 22 keikkaa niin kesäkuun alusta sinne elokuun loppuun. Kolmes kuukaudessa 22 keikkaa. Ja hyvä määrä. Se on ihan hyvä, kun me miettii, mitä kesällä viikonloppui. 12? 13? Siinä, joo, no vähän riippuu. Joku tämän verran. Niin, sinänsä niin ihan hyvä, että joka viikko ollaan jossain päin Suomeen. Me istuttiin viimeksi näillä tuoleilla vuosi sitten, 2018 kesällä. Ja sitten me on tapahtunut aika paljon. On tullut uutta musaa ja kaikenlaista. Tuoreempana 30. Mistä sai ajatus coveroida uudestaan tämä Frederikin klassikko? No siis ihan vaan siitä, että no siis musta on tullut tosi mukavuuden halunen. Ja sitten kun mä olen itse 33-vuotias, niin rupeaa pikkuhiljaa olla pikkasen kokemus tästä 30-vuotiaasta. Ja mä olen tosi ylpeä 30. Mä tykkään olla tämä ikäinen ja ei tarvi enää juostua joka puolelle. Ja niin sitten mä ajattelin, että kun kaikki muu artisti yrittää aina olla niin nuorekkaita ja trendikkäitä, kun mä olen taas niin iloinen, kun ei enää tarvi olla esittämättä nuorekasta. Ja mä ajattelin, että 30-vuotiaasta pitää tehdä biisi. Ja no Reetu teki sen niin helkkari hyvin 87, niin sitten mä ajattelin, että no kokeillaan sitä kertsiä käyttää siihen uudestaan ja tehdä säkeistä uusiksi. Joo, äijä painoi siihen vähän uutta lyriikkaa ja kiteytti aika hyvin, mitä 30-vuotiaus on. Kuinka paljon siinä on omakohtaista ja kuinka paljon on tällaista stereotyyppistä? Kyllä siinä on pikkasen stereotyyppisiä, mutta kyllä mä halusin tuoda niinku siitä omakohtaisen kokemuksen siihen kanssa, että peräpukama löytyy. Kova! Joo, joo. Sitten siellä mainittiin myös Pälvikalju ja Weberit. Ja joo, no, mutta siis kyllähän tämä niinku, siinä vaiheessa, kun mä huomasin itse, että tämä rupesi niinku lähtemään sillä niinku luonnollisesti toi tukka harvenemaan, niin sitten mä ajattelin, että mä en ajatellut sotii sitä vastaan. Vedetään kaikki pois ja unohdetaan senkin ressaaminen siitä. No mitäs kun tuli tää idea biisistä 30-vuotiaasta, niin Reetuun yhteys tai levyyhtiön yhteys ja tuliko lupa helposti? Joo, tai siis se meni sillä lailla, että mä eikä esitin niin mun Aattarelle tän idean, että mä haluaisin tehdä tästä näin niin laulukappaleen. Ja sit hän otti yhtä, tai Warnerilla niin rupesi sitten kikkailemaan ja katsoi sen niin kliiras kaikki kondikseen sieltä sitten niin heidän puolestaan, että sitten ei tarvinnut niin itse miettiä sitä, että miten se puoli menee. Että he hoiti sen ja sit sai itse vaan keskittyä sen biisin tekemiseen. Tuliko missään vaiheessa mieleen, että Frederik olisi voinut olla messissä fiittaamassa? Kyllä me sitä mietittiin, mutta sit me jotenkin päädyttiin siihen kanssa, kun miten Reetu nyt on. Varmaan, onko Reetu jo päälle 70? 90. Likemmäs 100. Niin, mutta sillä lailla, että sit jos Reetu olisi nyt uudesta laulanut, että mä oon 30, niin sit se olisi ollut vähän sillä että kun Reetu ei enää ole 30, että se olisi mennyt ehkä sillä vähän ohi aiheen. No sitten, että 30 on tosiaan tuoreisiin, kun se tuli ihan äskettäin tässä keskellä kesää, mutta vähän aikaisemmin tuli toi 7300 päivää ja siinä on aika mielenkiintoinen, kun Reetu ei lähtenyt tohon messiin tai ei pyydetty, mutta hei, Dani ja Eerika mukana. Mikä juttu? Miten onnistui? No kaikkihan lähti siitä, että viime syksyn Oku laittoi viesti, että pitäisikö tehdä jotain yhdessä ja mä innostuin siitä, että tehdään vaan. Ja sitten jossain vaiheessa studio, kun me siinä biisi tehtiin, niin mietittiin, että olisi kiva vielä ottaa joku ja me tuli idea, että Eerika sopisi tähän tosi hyvin. Joo. Ja sitten siinä oli se 2 sekunnin hiljaisuus, kaikki tajusi sen, mitä jos aivan. Se olisi Dani ja Eerika. Se oli mystinen hetki. Ja Arttuhan nyt sitten tunsi Dani aika hyvin ja ne oli vain elämäkaudella samaan aikaan. Ja sitten Arttu pisti koodit Danille ja Dani oli kanssa silleen, että ehdottomasti. Että Eerika sanoi, että siellä on hyvä meininki mökkitiellä, että kyllähänkin tulee sitten tekemään musaa teidän kanssa sitten. Soitettiin biisi ja Dani oli heti mukana, että tässä on hyvä tempo ja hyvä syke, eikä pistä pojat purkkiin ja tehdä hitti. No mitä sitten, kun Dani saapui mestoille ensimmäisen kerran studiolle? Se oli hieno maaginen hetki. Siinä oli se semmoinen niin kunnioituksen ja arvostuksen määrä niin sitä henkilökohtaa niin, niin valtava meille kaikille. Ja sitten kun se tulee siihen huoneeseen ensimmäistä kertaa, niin siinä on semmoinen arvokas tunnelma. Mutta samaan aikaan, kun Dani on niin jalat maassa kuitenkin. Niin se on hieno hetki ja ensimmäiset 2 tuntia meni siihen, kun me kuunneltiin, kun Dani puhui 60-luvusta. Ja se oli aivan huikeita tarinoita. Ihan niin kuin käsittämättömiä tarinoita, mitä musiikkibisnes on ollut joskus 60-luvulla. Että se on ollut niin eri maailma. Nuoret äijät ottaa vähän oppia sieltä sitten. Kyllä. Ja nyt on tässä saman aikaan, tässä vuoden aikana on mennyt myös maaginen raja rikki, eli 20 miljoonaa striimausta. Joo, se meni viime syksynä jo. Se ensimmäinen albumi, 20 miljoonaa, niin se
En mä tiedä, ei, se on aika... Mitä siihen voi sanoa? Aika jäätävä määrä. Niin, ja siis sillä tavalla, että niin iso kiitollisuus ja rakkaus tulee jotka kuuntelijoita kohtaan. Tää on ihanaa, mä rakastan tehdä tätä, mitä mä teen. Ja tää mahdollistaa se, että pystyy kiertämään ympäri Suomea. Ja toivottavasti saan tehdä tää pitkä. Sut on siis löydetty oikein reippaasti. Terassilta lentoa taisi olla 7,5 miljoonaa ja saunalla sitten oli joku 5,3 miljoonaa tällä hetkellä. Juurikin näin. Taisi olla suosituimmat. Siinä on suosituimmat, joo, mutta tää 7300 päivää, niin silläkin on nyt jo kohta 3,5 miljoonaa, niin kuin puhutaan, että parissa kuukaudessa tullut niin joo paljon, että mä veikkaan, että siitä tulee kanssa tosi suosittua. Ja miten se näkyy keikoilla tällä hetkellä, sitten tällainen niin kuin valtaisa nettisuosio, niin mä parilla keikalla kävin Vaasan teatrossa muun muassa. Joo. Oli äärettömän energinen ja hyvä keikka. Jengihan oli ihan pähkinöinä siinä. Onko joka paikassa samanlaista? Viitasaarella myös? No Viitasaarella oli oikein hyvä meininki. Et siellä oli niinku teltta täynnä rekkafestareilla ja siellä saatiin sama syke, mikä niinku normaalisti keikolla aina ideana. Et mä menin sinne ja annan itsestäni 120%, niin mä odotan myös, että yleisö antaa itsestään 100% mulle. Joo. Et pidetään bileet yhdessä ja hauskat juhlat ja saadaan ihmiset jammailemaan ja saadaan rahaa virtaa myös baarille, niin kaikki voittaa. Win-win. Juurikin näin. Mikä on tämän kesän sellainen kohokohta keikka sulla? Mitä sä oot ehkä odottanut jo alkukesästä, että kumpa tulisi jo? Mä sain kuulla tossa huhtikuun paikkeilla, että mut oli taas myyty tonne Powerparkkiin 10. elokuuta. Siellä oli tämmönen niin kun koulun aloituspile tai joku tämmönen. Ja mä en tiennyt vielä, että ketä muit siellä on. Sitten mä katsoin nyt, että siellä oli samana päivänä, me ollaan minä, Pasi Anssi ja Portio pois. Oho. Ja kun me ollaan muutenkin niin kun tosi hyviä ystäviä kaikki, niin se on vähän semmonen, että se on aika kiva mennä vähän lopettelee jopa kesää siihen. Muutama keikka vielä senkin jälkeen, mutta ne on nyt viimeisimpiä kesäkeikkoja, niin sit tuolla porukalla päästään vielä rymiseen sinne jatkot, niin mä veikkaan, että tulee hauskaa. Tulee sanomista. No, voi sekin olla, mutta et kyllä me pääasiassa juhlitaan aika sellainen niin kuitenkin niin kuin ihmisistä. Niin kuin 30. Niin. Ei enää pysty. Ei enää sellainen kuin parikymppisen. Eipä, Hei, albumista tuli muuten mieleen, siellä on tää Kuhan Ruotsi hävii -biisi. Joo. Ja viimeksi just puhuttiin siitä, kun 2018 kisoissa Ruotsi oli aika menestyksikäs, mutta hei, 2019 kisoissa Kuhan Ruotsi hävii. Joo, ja varsinkin vielä finaalista, kunhan Kanada hävii. Sitten tossa kävi niin hienosta vielä, että mökkitieltä vielä sitten julkaistiin vielä tämmönenkin biisi, kun Löikö mörkö sisään. Joo. Et se oli sitten vielä mikä kruunasi kuin mökkitien osallistumisen tähän niin kuin MM-kultajuhliin, mutta et oli hienoa, oli siis onhan toi niin kuin jääkiekko niin iso osa kuitenkin suomalaista kulttuuria. Tällainen, se oli hienoa. Ja nyt ollaan Lempäälässä muuten Mörkö Markon kotihuudeilla. Nimenomaan. Täällä ollaan. Juurikin näin, Mörkölandia. Niinpä. Onko sä ehtinyt ollenkaan tehdä muita musaprojekteja kuin Hesa ja viime aikoina? Kyllä me ollaan sitä meidän rockibändin kanssa, mikä meillä on Forte. Joo, Forte Silence. Sitä ollaan tehty ja julkaistaan sillä uutta musaa ensi kuussa. Noniin. Elokuussa taas. Ja niin saa nähdä. Se on, mä en vielä tiedä, kuinka pitkälle sen kanssa niin kuin mennään, koska kaikki rakastaa tehdä sitä ja se on tosi hauskaa. Mutta sitten se on vaan niin itselläkin, kun on aika paljon aikaa menee nykyään tähän Hesaan ja hommaan. Et sit, vähän, että mihin sitä aikaa sitten niin kuin riittää vielä niin kuin sen jälkeen. Mutta se on intohimo projekti ja sitäkin työstää vielä. Oletko ehtinyt muille artisteille kirjoittaa nyt musaa? Ei. Nyt niin kuin se on jäänyt ihan täysin. Että joo. Nyt on keskittynyt vaan omaa uraa ja sitten kun on vielä tuo rockibändikin tuossa ohella, niin ei ole aika. Mitäs dubbausjutut? Siitä oli aikanaan puhetta, että olisi ollut vähän tarjolla. Joo. Ootteko ilmaa allensa? Kyllä. No niin. Voiko jotain kertoa jo julkisuuteen? Se ei, siis se on käyty tekemässä jo, se on julkaistu se elokuvakin. Se oli tää Hotel Transylvania 3. Mikä oli äijän rooli siinä? Mä olin semmonen meksikolainen, mikä se on, mikä se on se meksikolainen, joku lampaansyöjä elävä, mikä se on. Niin siis tosi pieni roolihan, mulla on siinä 5-6 lauset. Mutta että oli mahtavaa päästä tekemään. Se on joo hauskaa hommaahan, se on päästä piirrettyä ja duppailemaan. Ehdottomasti jos jossain vaiheessa tulee pyytöä, tuutko uudestaan, niin meen varmasti. No niin. Mitäs kesällä sitten musiikin teon ja keikkailujen lisäksi? Onko aikaa vapaa-ajalle ollenkaan? Ehdit käydä mökillä tai vastaavaa? No itse asiassa nyt on sopivasti 3 päivää nyt, että saa, no niin, saa ottaa easy, niin mä ajattelin, että mä menen tästä haastattelun jälkeen mökille tuon Raumalle ja otasin muutama päivä easy ja sit keskiviikkona taas matka jatkuu. Onko paljon ja Weberi siellä odottamassa? Siellä on ihana meri. Ai. Siellä on, siinä ei paljon tarvit, kun pääsee mereen uimaan. Nyt on vielä tämmöisen kelin, niin siellä on meri lämmin. Siellä on 30 hyvä olla. Joo, lillus siellä. Kiitos Esa ja käynnistä. Kiitos. Palataan. Palataan. Moro. Moro.